Excuse me please, but I'm standing. Left on right, we're trapped in the middle. Excuse me please, but I'm standing. Left on right, we're trapped in the middle. Tervetuloa Toyota Autocentteriin. Meillä täällä Toyota Autocenterissä on autokauppaa tehty jo vuodesta 1985 lähtien. Ja Forssa sijaitsee keskellä Etelä-Suomea ja on näin erinomaisten yhteyksien päässä. Meille on helppo tulla. Valoisista tiloistamme löydät lähes 100 vaihtoauton valikoiman. Meiltä löytyy sopiva ajokki ja rahoitus jokaiselle asiakkaalle. Tyytyväinen asiakas on meille kunnia-asia. Joustava huolto, peltikorjaamo ja varaosapalvelu sekä tarvittaessa vaikka vuokra-auto on osa asiakaspalveluamme. Oletko jo tutustunut Toyotan hybriditekniikkaan? Toyota Autocenterissä myyjämme kertovat mielellään lisää Toyotan monipuolisesta yritysautomallistosta, aina hyötyajoneuvoista hybrideihin. Kiitos kun kävit! Tervetuloa palvelevaan sekä monipuoliseen Forssan Toyota Autocenteriin. Ja yhtä Toyotan ohjaimiin.